HKO:lla on ollut tällä kaudella italialainen teema. Sinfoniakonserteissa kuultiin musiikkia italialaisilta säveltäjiltä sekä italialaisvaikutteisia teoksia monipuolisesti. Pohjois-Italiasta, Lombardian alueelta, Cremonan maakunnasta, Creman kaupungista oli kotoisin säveltäjä ja kapellimestari Giovanni Bottesini. Hän oli myös kontrabassovirtuosi, joka kierteli konsertointimatkoilla ympäri Eurooppaa. Myös kapellimestarina hänen ansionsa ovat kiistattomat sen lisäksi, että hän sävelsi useita oopperoita. Hän esimerkiksi kantaesitti Giuseppe Verdin Aida-oopperan esityksen Kairossa Verdin toiveesta. Ja aikalaiset ovat kertoneet, että johtaessaan oopperoita Bottesini toi mukanaan sinne oman soittimensa ja soitteli väliajalla yleisölle virtuosikappaleita. Kontrabasson Paganiniksi nimetyltä säveltäjältä kuullaan tässä konsertissa teos kahdelle kontrabassolle ja pianolle. Teos on vuodelta 1880. Tuolloin Bottesini oli 59-vuotias ja hän sävelsi samaan aikaan orkesteriteoksia sekä oopperoita tämmöisten kamariteosten lisäksi. Hänen teosluettelostaan löytyy kamarimusiikkia, virtuositeoksia omalle soittimelle eli kontrabassolle, pianoteoksia, vokaalimusiikkia sekä hengellistä musiikkia. Passione Amorosa on teos, jossa kaksi kontrabassoa pitää vuoropuhelua ja ilakoi vuoroin virtuositekstuurin vuoroin laulavan linjan parissa. Tänään tämän teoksen esittävät kontrabassistit Maria Krikov ja Piotr Zimnik sekä pianisti Matilda Kärkkäinen. Ja tämän Bottesinin, hänen omasta teoksistaan muun aikalaiskriitikko on kirjoittanut, että hänen jousensa viemänä kontrabasso väreilee, huokailee, laulaa ja lirkuttelee. Ja sellaista on luvassa tässäkin teoksissa. Konsertin käsiohjelmatekstissä Erkki Suomalainen luonnehti, että tämä on kuin pienimuotoinen opera buffa. Eli sitä on nyt luvassa Maria Krikov, Piotr Zimnik ja Matilda Kärkkäinen. Thank you.
Thank you.
näin lirkutteli ja liverteli kontrabassot, kun kontrabassistit Maria Krikov ja Piotr Zimnik sekä pianisti Matilda Kärkkäinen soittivat Giovanni Bottesinin Passione Amorosa-teoksen.